Tervetuloa taas mukaan. Tänään jatketaan näillä apteekkiasioilla täällä Suomessa. Tämä onkin muuten meidän 5. ja nyt sitten viimeinen osa tästä reseptioppia käsittelevästä sarjasta. Juuri näin. Ja tänään mennään siihen, mitä siellä apteekissa tapahtuu, kun se lääkemääräys on annettu. Puhutaan lääkevaihdosta, Kela-korvauksista ja parista muustakin tärkeistä jutusta. Nämä kun vaikuttaa ihan suoraan suhun lääkkeiden käyttäjänä. Joo, totta. Eli miten nämä systeemit oikein toimii ja mitä niistä kannattaisi tietää? Kyllä. Nämä on just niitä arjen tärkeitä juttuja ja ne voi joskus tuntua vähän monimutkaisilta, mutta käydään ne nyt silleen selkokielellä läpi. Hyvä. Että tiedät, miten se prosessi etenee ja mitkä ne oikeudet ja velvollisuudet on. Joo, aloitetaan vaikka siitä, kun menet reseptin kanssa apteekkiin. Siellähän usein tarjotaan ihan eri valmistajan lääkettä kuin mitä siinä reseptissä lukee. Tämä on paljon puhuttu lääkevaihto. Aivan, se geneerinen substituutio. Niin, just se. Miten se käytännössä toimii? Mitä vaihtoehtoa sulla asiakkaana on? No, se on ihan keskeinen osa tätä nykysysteemiä. Apteekin pitää, siis ihan velvollisuus on, tarjota sulle sitä edullisinta vaihtokelpoista lääkettä. Okei. Jos sellainen vaan kuuluu siihen niin sanottuun viitehintaryhmään. Mikä se viitehintaryhmä olikaan? Se on siis Kelan määrittelemä joukko lääkkeitä. Niillä on sama vaikuttava aine, sama vahvuus ja Kela on asettanut niille kattohinnan sille korvaukselle. Se on se viitehinta. Selvä. Ja lääkärihän voi kieltää sen vaihdon, mutta siihen pitää olla ihan selkeä lääketieteellinen tai hoidollinen syy ja se pitää kirjoita siihen reseptiin. Eli pelkkä kauppanimi ei riitä? Ei riitä enää. Se on vanhaa tietoa. Ja tärkeää on muistaa, että Fimea, siis lääkevalvontaviranomainen, valvoo tarkasti näiden vaihdettavien lääkkeiden laatua ja myös sitä bioekvivalenssia. Eli siis sitä, että ne toimii kehossa ihan samalla lailla. Juuri niin. Että se ajatus, että korvaava lääke olisi jotenkin huonompi, niin se ei kyllä pidä paikkansa. Selvä juttu. Eli lähtökohtaisesti saa sen halvimman, ellei lääkäri ole kiertänyt. Mutta entäs sitten ne kustannukset? Kela-korvaukset mietityttää monia. Miten ne nykyään menee? Joo, ne on vähän muuttuneet vuosien varrella. Tärkein juttu ymmärtää on se vuotuinen alkuomavastuu. Vuonna 2025 se on 50 €. Ja se summa pitää siis itse maksaa vuoden alussa, ennen kuin Kela alkaa korvata mitä. Okei, 50 €. Mutta tämä ei koske alle 18-vuotiaita. Heiltä sitä ei peritä. Aha, hyvä tietää. Ja kun se 50 € on maksettu, niin sitten Kela alkaa korvata niitä lääkkeitä eri prosenttien mukaan. On korvausluokkia. Joo. Peruskorvaus on 40%, joko siitä lääkkeen hinnasta tai siitä viitehinnasta, jos sellainen on. Okei. Sitten on 2 erityiskorvausluokkaa, alempi 65% ja ylempi 100%. Eli jopa 100% korvaus. Kyllä, mutta siinäkin maksat itse pienen lääkekohtaisen omavastuun. Se on tällä hetkellä 2,5 € per lääke. Okei. Eli korvaus riippuu lääkkeestä ja sairaudesta tavallaan. Entä se vuosittainen lääkekatto, siitäkin puhutaan? Joo, se on tosi tärkeää. Kun sun itse maksamat osuudet niistä Kela-korvatusta lääkkeistä ylittää tietyn rajan vuodessa, se on ollut siinä noin 620–630 € hujakoilla, niin silloin saavutat sen lääkekaton. Ja mitä sitten tapahtuu? Sen jälkeen maksat loppuvuoden kaikista korvattavista lääkkeistäsi, vaan sen pienen, esimerkiksi sen 2,5 € omavastuun per lääke. Aha. Eli se on se suoja niitä isoja kuluja vastaan. Kyllä, nimenomaan. Ja niitä erityiskorvauksia varten, siis niitä 65% ja 100% korvauksia, tarvitaan yleensä lääkäriltä B-lausunto Kelalle. Siinä perustellaan se tarve sairauden perusteella. Kiitos, tuo selvensi kyllä tosi paljon tätä Kela-kuviota. Sitten ihan konkreettinen juttu lääkepakkauksessa. Punainen kolmio. Mitä se meinaa, varsinkin jos ajaa autoa? Joo, se punainen kolmio on tärkeä varoitusmerkki. Se tarkoittaa, että lääke voi heikentää suorituskykyä liikenteessä tai muissakin tarkkuutta vaativissa hommissa. Voi heikentää. Okei.
Kyllä, ja sekä lääkärin että apteekin henkilöstön pitää neuvoa tästä riskistä, erityisesti kun lääkitys aloitetaan tai annosta muutetaan. Ja miten laki tähän suhtautuu? Rattijuopumuslaki on Suomessa tiukka. Jos ajat autoa ja sun verestä löytyy tällaista haitalliseksi luokiteltua lääkeainetta ja sun ajokyky arvioidaan heikentyneeksi, niin silloin voit syyllistyä rattijuopumukseen. Huumausaineillehan on liikenteessä nollaraja. Selvä. Mutta jos lääke on määrätty ja käyttää ohjeen mukaan? Niin, jos lääke on lääkärin määräämä, käytät sitä ohjeen mukaan ja eikä sun ajokykysi ole heikentynyt, niin et yleensä syyllisty rikokseen, paitsi tietysti niiden huumausaineiden kohdalla. Hyvä tietää tuo ero. Käydäänkö vielä lopuksi ihan pikaisesti pari vähän harvinaisempaa juttua. Extempore-valmisteet ja väkiviinan määrääminen. Joo, toki. Extempore-valmisteethan on siis lääkkeitä, joita ei saa valmiina. Apteekki tekee ne erikseen potilasta varten. Aha. Ja nykyään reseptiin kirjoitetaan ihan selkeällä suomen kielellä sen valmisteen tarkka koostumus ja ohje. Ne vanhat latinankieliset lyhenteet on jääneet historiaan. Okei. Entäs se väkiviina? No sen siis Spriin määrääminen potilaalle lääkkeeksi on kiellettyä. Ai jaa. Lääkäri voi määrätä sitä vain omaan ammattikäyttöönsä, esimerkiksi välineiden desinfiointiin. Siihen käytetään erityistä pro auctore-reseptiä. Mikä resepti? Pro auctore tarkoittaa tekijälle. Ja tähän liittyy tosi tiukat säännöt ja vaatimukset. Usein vaaditaan ihan paperiresepti tai sitten erityismerkintöjä siihen sähköiseen reseptiin. Selvä. Kiitos tästä tosi kattavasta paketista. Tässä oli nyt tiivis katsaus näihin ajankohtaisiin apteekkikäytäntöihin. Toivottavasti tämä selkeytti näitä tärkeitä arjen asioita. Toivottavasti. Ja muistetaan, että jos joku asia jäi mietittymään, niin aina voi kysyä neuvoa sieltä apteekista tai omalta lääkäriltä. Juuri näin. Jos satut olemaan vaikka ulkomailta Suomeen tullut lääkäri ja valmistaudut siihen laillistamisprosessiin, niin kannattaa tutustua meidän lääkäreille soittolistaan. Siellä käsitellään näitä reseptio-oppiin liittyviä juttuja ja muitakin tentissä tärkeitä aiheita paljon syvemmin. Sen soittolistan voi tilata käyttöön. Hyvä vinkki. Ja hei, jätä meille ihmeessä kommentteja tai kysymyksiä tuonne keskustelun alle. Me luetaan niitä mielellään ja yritetään vastailla. Mikä näistä apteekkiasioista herätti sussa eniten ajatuksia tai kysyttävää? Ja vielä ihan lopuksi pieni pohdittava sulle. Miten sä itse koet lääkkeiden hinnoittelun ja tämän Kela-korvausjärjestelmän? Onko se sun mielestä toimiva ja läpinäkyvä? Kiitos kun kuuntelit ja oikein mukavaa päivän jatkoa sulle.